Savusaunan kiukaan teko. Nyt ruvetaan aamulla tekemään savusaunaa kiuasta. Viime syksynä niin kiuas purettiin ja kivet kannettiin tonne pihalle. Saunan sisäkoko on noin 4 x 4 metriä, korkeutta on sen 2 metriä. Saunan ikä ei tiedetä, vanha se on. Hirsistä näkyy, että tämä on vanhoista hirsistä tehty, eli joku rakennus on purettu ja sitten siitä on tehty uusi. Kiukaan koko on noin 2,5 x 2 metriä, tästä tulee joku semmoinen noin metrin korkea. Tuossa on kiukaan pesä, eli se on se on muurattu tulitiilistä nämä sivustat ja pohja on tehty sitten semmosesta tulilaastista, mihin on laitettu semmosia peukalonpään kokoisia tiilenpalasia ja ne on sekoitettu yhtenä, pistetty pelkkää vettä, mutta ei hiekkaa. Tässä on se hyvä puoli, että saunaa kun lämmitetään ja sitten vähän ennen kuin sinne mennään, niin sitten saa ranstakalla, niin saa ottaa täältä kekäleä pois, niin ei tuu sitten kikkua. Tässä nyt vielä sitten vähän, minkä näköinen tämä on. Viime syksynä kiuas purettiin ja tässä on nyt noita kiukaan reunakivi, eli näistä tehdään se kiukaan muoto. Näitä nyt kiviä on löydetty vanhoista kivijaloista, pellolta, mettästä. Näitä vaan on aina hankala löytää aina tämmöisiä hyviä kiviä, että siinä on semmoinen ihan oma sovittelunsa, että nämä saa sitten näistä kiukaista ja saa. Mutta nämä on nyt talven ollut täällä pihalla. Näistä on nyt lähtenyt noki pois, eli kun se noki saadaan siitä pois, niin nämä kivet rupeaa sitten paremmin taas lämmittää ja ne pysyy kauemmin lämpöisenä. Kaikkia kiviä, mitä koitetaan löytää hyvänlaisia, niin niistä koitetaan sitten kiuasta tehdä. Tässä on se semmonen niin sanotusti tulikivi, eli tämä kivi tulee siihen tulen päälle. En tiedä mitä kiveä tää on, mutta tällä alueella niin savusaunan kiukaat on niinku tämmöisestä pesänpäälliset on tämmöisestä kivestä tehty. Ja tää niinku kestää kaikista parhaiten nyt sitten lämpöä ja vettä. Tosin kyllä tämäkin sitten aikanaan se palaa, että se on nyt semmonen 5 vuotta. Sekin 5 vuotta toi kiuas suurin piirtein kestää, sitten sen saa uusia. Sitten tässä on sitten löylykiviä. Eli nämä antaa sitten löylyn. Ja nämä on kyllä ihan tuosta pellolta kerättyjä, että ne kyllä näistä löylykivet saa. Ei muuta, ruvetaan tässä pikkuhiljaa tekemään ja otetaan sitten seuraava video, kun on vähän päästy alkuun, että minkälainen kiukasta tulee. Tää tynnyri laitetaan sitten tonne saunaan, eli tällä lämmitetään vesi. Tää on nyt ihan paikallisen kyläsepän tekemä, eli siellä on nyt tommonen kierukka ja tuo kierukka menee sitten siihen tulipesän päälle ja se lämmittää tuon veden tuossa pöntössä. Hyvin joutuisasti lämpiä. Välillä täytyy nokkakärryllä viedä kiviä tonne sisälle. On tää ihan tarpeeksi iso kivi. Onneksi tässä vielä on näitä kiviä, mitä sinne kiukaaseen saa laittaa.
Eiköhän me tästä vielä kiuas saada. Nyt ruvetaan täyttää näitä tästä tulipesää ja sitten sivuja väliä. Eli sinne nyt vaan laitetaan kiviä, että se rupeaa sitten pysyä paikallaan ja saadaan noin reunakivet laitettu. Että raskasta työtähän tää on ja tämä päivä menee ihan varmasti, mutta niin onneksi tätä ei tarvitse tehdä kuin 5 vuoden välein. Nyt saatiin tota vesipata paikalle ja tästä nyt näkee sitten se idea, että kuinka se vesi lämpiää. Tän saa kopioida vapaasti. Tämä on ihan hyvä systeemi tähän saunaan. Tähän asti tämä kiukaan tekeminen, tämä on kyllä hidasta. Mutta tästä eteenpäin, niin sitten tämä rupeaa joutuneen paljon enemmän.